leffailua. Mä katson How Mute Checkin tekemän elokuvan Borgorosso. Kesto on 1 tunti 31 minuuttia. Sitten tässä, jos haluaa valita suomen kieli, niin sitten tässä puhutaan suomea. Ja kuten sanoin, niin tämä japanin elokuva, tämän näköinen. Tämä on ihan hauska. Tässä väkivalta, ahdistusta ja tämä on K7. Ja sitten tämä kertoo niinku Välimerelle, jossa on semmoinen niinku henkilö, joka taistelee ilmarosvoja vastaan. Ja sitten siinä sanottiin, että se taistelee niinku rakkauden, rahan ja sillain niinku, no sillain. En mä muista ulkoa kaikkea, mutta aloitan nyt katsomaan.